tolain. Eli Jarkko ja minä lähdetään tätä kanssa seikkailemaan Kymiloille Koskelokkuun merkeissä. Ja mitä tää homma nyt tässä saatte mennä eteenpäin, niin siinä voidaan sitten turistaa lisääkin tästä tulevasta retkestin kahvittelun yhteydessä. Ja kun ollaan kahviteltu, niin mennään tätä vähän tumantaa. Sieltä löytyy meidän varustamo ja varustaudutaan. Ja jokaisen tulee olla pakollisvarusteet, toi koskitilta liivi ja kypärä koko toiminnan ajan. Sitten on muuten hiljasta kuin kirkossa. Meidän pitää he laskea peräältä lautta jokin, niin keula kääntää oikealle kohti sitä pirttirakennusta. Kääntäkää vaan keula oikealle. Keula kääntää oikealle. Oikealle. Vaihda kättä, vaihda kulkusuuntaa. Kumpi on oikee? Joo, ihan sekas. Nyt kannattaa kerrata. Hyvä, keulapari pitelee vähän keulaköysistä kiinni, ettei lautta karkaa tonne joille. Lähdetään perästä aikaan täyttelemään. Omalle paikalle pääsee esimerkiksi siten, että konttaa tätä sivupakkoinnin kautta. Tää on ihan persen näkyy kyllä mullakin, että ja voimaa! Jep! Ja voimaa! Noin! Ja sit haastetaan vähän itsemä, meneekö yhtään vastavirtaa ylöspäin. Noin! Tää lähti kun selkkä pystyy. Oikein tuli voimaa! Tää ei mennä omaa keteen. Mä ainakin lyön nikkeä koko ajan täältä. Hana! Mikko! Hana! Eikö parempaa pysty? Vedessä on voima. Ei tarvitse olla. Ei ollut paljon tekemistä enää tässä niin poikittain. Hei, tämä on kyllä tosi hassua, mulla on paikallaan. Tossa virtaa ja joo, tässä ollaan ihan niinku. Joo. Morjesta videolla. On se Jersey Boy. Mor. Hei, tässä kohtaa ihan pieni tarina. Tästä Kultaankoski alueella ollaan nyt, niin vähän aiheeseenkin sopiva, niin miten tää Kultaankosket on aikanaan saanut nimensä, niin tuonne kun katsellaan tuonne oikealle puolelle, missä näkyy noita melojia, niin siellä on yksi Kultaankoskista, se on Honkakouru nimeltään. Sen alapuolella noin 50 metriä on kivi. Se kivi on tällä veden korkeudella veden alla, mutta se on nimetty Morsiuskiveksi. Ja joskus kauan sitten, puhutaan varmaan 1800-luvun lopulta, niin tuolta ylempää tätä jokea on lähtenyt hääseurue tulemaan puuveneiden kanssa tänne alaspäin. Ja se hääseurue on mennyt tuolta Honkakourun kautta. Ja se puuvene, missä oli morsiuspari, törmäsi siihen morsiuskiveen. Ja siinä tilanteessa morsian oli tipahtanut veteen. Ja tällöin sulhanen oli huutanut sieltä veneestä, että et hän huku Kultain. Ja tästä on tullut ensin Kultaankosket, joka on ajan saatossa muuttunut sitten Kultaankoskiksi. Morsian ei totellut maailmassa aika harvoin. Joo, meni on. Mun nimi jäi, että onhan se kuitenkin historia silti ja havina. Avioliitto olisi voinut hukkua ulkomaan. Huolta tarjolla sitä tulossa se. Ensimmäinen koski on nimeltään Tormin virta. Ja se on meidän keulaneessa juurikin nyt. No, jättäkää kärjessä siellä se sama tahti sitten, niin me katso seuraa. Mä määrää tahdin, mä katon alelta, nää kattoo multa ja te kattoo alelta. Niin eli jos ole alkaa heiluttaa tällä tavalla, näin me kaikki sitten sovitaan. Sitten kun paljon olisi hapoilla, mä otan levon tänne. Sitten palkan kaikki muutkin levon tänne. Muistakaa. Ollaan tämän pieni virta loppuun. Sitten lähtee. Siellä näkyy tyrsky. Hyvää tahtia siihen ja muistakaa nauttia luonnon vuoristoradasta. Noin. Loistavaa. Noin. Ei sit mennä, enää ei voida kääntyä. Ja voimaa vaan, kaikki meillä on. Hyvä. Hyvä. Ei kyllä kärsi kahtoa. Hello. Äijät on ihan hiljaa täällä taas. Tämä on hyvää tässä. Pesiks teidän täällä pesiyhteen? Ei! Onko paikkojen paikka? Tää on oikein tullut sinne perheen, joka on ihan auttaa. Tästä ei voi mitään.
kierroksen uuden lenkin no niin, sinne. Kaupunkin tunne, kun tää kärjessä, vaan kutsun patsaan alle, niin ei kun tää pelata ne pettä. Meillä on ilmassa koko ajan alella se, että... Tämä oli tota... Jäkoa vaan vähän kuin lintsillä ois, mutta vielä vähän uljempaa. Oliko virkistävää? Sitten on vielä kommentteja, kun mulla ei nähty aivan sankarilla. Haluatte olla? Hyvä. Okei, meidän viimeinen koski on nimeltään Sittaränni. Ja tossa missä näkyy, missä koski alkaa on kivi, niin mennään kiven vasemmalta puolelta suoran linjan alas. Huomaa, kun on ammattilaiset liikkeellä, niin hirveätä häröpalloa, niin varmaan meillekin. No hei, kiitoksia muun puolesta. Toivottavasti teillä on mukava koskeri. Kyllä. Kiitos. Mä toppeilla vaan kiinni. Mitä jäi käteen? Hauskoja muistoja. Mitä jäi käteen? Oli kyllähän pirun hauska, mutta kyllä siellä aika oppipäjän roolissa oltiin. Ei muuta kuin ei. Taito. Tärkeä. Noniin. Tää isäntä sanoo. Aika kuivana selvä. Isäntä sanoo, aika kuivana. Maistuu, maistuu. Sehän oli mukava. Onks hänen himaa ne housut? Tää oli hauska.